Joo, siinä se parkkipate. Ei perse. Terve. Ei oo pikkeleitä. Morjesta. Sattuuko olemaan herrasmiehen auto tässä? Kun ootte vetänyt tähän opiskelijaruutuun, niin sattuuko olemaan opiskelijatodistusta mukana? Opiskelette kumminkin vai? Okei. Sattuuko olemaan neidin auto? Ootte vetänyt tähän opiskelijapaikalle, niin ootte teillä opiskelijatodistusta mukana? Joo, kyllä. Terve. Sattuuko olemaan rouvan auto tässä opiskelijaruudussa? Oi, en mä oo. En mä oo huomannut yhtään. Ei oo opiskelijatodistusta. Sillä alalla ootte? Paperiala? Paperitekniikka tanki. Okei. No, nyt kun ei oo sitä testissä, niin meillä on tämmönen, että me kysytään vähän kysymyksiä sitten vaan, että todennetaan, että ootteko te opiskelijat? Joo. Mä en saa opiskelijaa. Okei. Tää on tarkoitus. No nyt näitä on nyt kääntynyt Tampereelle jonkun verran, mutta en mä nyt... Autoilijoille vai? Joo. Sit tää ruutu, missä tää auto on nyt, niin se on niinku osoitettu tähän. Eihän tää kauan ollut. Ei, nää on aika uusi juttu, nää opiskelijatärkit muutenkin, mutta No, näitä nyt on alkanut tässä tulemaan pikkuhiljaa. joo. Mä katsoin ihan automaattiohjauksella tuli tähän näin. On käyttänyt sitä paikkaa kuin sun vapaana, niin Joo, voidaan me tehdä niin, että sano, että sä opiskelekin jotain vaan, niin mä merkkaan tänne. No, mä opiskelen kiinteistövälitystä. Kiinteistövälitystä. Joo. Ei niinku Ette huomannut ollenkaan. Ei siis osu yhtäisivät mitenkään. Okei. Osin mä kai mennyt muualle. No joo, kyllä. Joo. Onko tää nyt varoitus? Menisikö varoituksena? Seuraavalla kerralla huomioon. No, sanokaa, että opiskelette jotain, niin mun pitää merkata tänne kumminkaan. Joo, opiskelen kellonsoittoa. Sellonsoittoa. Se on ihan oikeesti. Onko se ihan oikein niin kuin... Ei sellonsoitosta taida ihan opiskelijastatusta saada tai... No, ei tästä varmaan työväenopisto. Se menisi sitten paremmin tuohon. No, joku hallinto ja markkinointi tai... Mitä? Joku markkinointi tai vasta. No okei. Siis mä en oo siis tiennyt. No osaatko sä sanoa, miten Suomi saadaan nousuun? Mitäs tää nyt joku näytti? Häh? Onks tää nyt joku? No ei tässä mun mielestä mitään. No ootteko te tekniikasta perillä yhtään? No olen. No kun täällä on vähän sitten, kun meillä on semmoinen protokolla, että jos jollain ei ole opiskelijakorttia, niin me kysytään muutama kysymys liittyen aiheeseen. No. Kysy. No itse täällä on oma tekniikka kategoria, niin muistatko Neeperin lukua? Onko tussi? En ikinä kuulu. Neeperin luku. En. Okei. Muistatko Neeperin lukua? Minkä? Neeperin luku. En tiedä. Merkitään pikkusella eellä. En oo kyllä koskaan kuullut. Ai. Sori. No tää on vähän tämmönen triviaali sitä, että minkä ikäisenä saa kattoo Lapsi K16 elokuvaa? Lapsi K16 elokuvaa. Niin. Tossa on, en tiedä, plus miinus 10 vuotta lukee tossa. Noihin pitäis pystyä jotain sanoa. Mutta on meillä yksi tanssi tässä vielä. Kun sehän lasketaan opiskelijastatukseksi, jos sä haet opiskelemaan. Aha, Niin, just. mulla on tässä yhteishakulomakkeita messissä. Joo. Niin jos haluatte hakea opiskelemaan, eihän te tarjota sitä paikkaa vastaan Joo. tai näin, mutta tehdäänkö sillä tavalla, niin ei Tehdään tarvitse sillä. heittää pakkoon. Laitetaanko tässä ihan suoraan paperiskuntaan? Yksi vaihtoehto on se, että kun sulla ei nyt osoittaa sitä opiskelijakorttia, Joo. niin sehän lasketaan silloin opiskelijaksi, jos sä haet johonkin opiskelupaikkaan. Okei. Niin mulla on tässä näin näitä yhteisloma
tai yhteishakulomakkeita, niin jos saat lukea tuota automaatiotekniikkaa tonne Niinkö? Edekantaan, aloittelet tuossa syksyllä opinnot, niin sitten noin. No, voin mä hakea. No niin, Miten monta se on niinku? No en tiedä, se on varmaan jotain anteeksipyyntöpolitiikkaa, kun opiskelijoita on leikattu aika paljon. En mä tiedä, että opiskelijalle on se varaa ajaa autoa, mutta mä oon vaan hommi. Tää on tällaista. Erikoista. Älliin. Vois olla mieluummin se vanhuksia. No joo, sen ymmärretään paremmin. No niin. Siis nuoret terveet jalat Joo. opiskelijoille, että ne jaksaa. Joo, niin että lähipaikka niinku. Tossa on kynä. Joo. Siinä pistetäänkö tohon niin. Jättää siihen. Ja ruksi ruutuun. Niin. Virallinen. Ai tohon pitää. Kyllä. Aha. Okei. Mulla ei nyt sattunut olemaan muuta kuin näitä automaatiotekniikan No niin, lomakkeita. pistetään siinä. Mitä sitä tietää vaikka lehtisupiskin? Niin, siis se on hemmetin hyvä alo. Tähän. Joo, se on mennyt vähän hassisti tuolta intissä. Näin. Joo, sinne vaan ne hommat on purkissa. Ja niinköhän mä nyt lähden mukaan. No niin. Sitä Ei allekirjoittaa. kannata mulle allekirjoittaa mitään. Tää oli keissari jäynä, sit on teekkari jäynä. Nähdään siellä sitten syksyllä. Sut on nimittäin teekkari jäynä nyt tällä kertaa. Ai! Ootteko laittanut ton? Laitettiin. Laitetaan tommonen erikoislappu jätkelle tuosta noin. Äijä on teekkari jäynä. Kyllä. Mennäänkö rakas? Sanoitko sä hyvää pääsyä? Hyvää pääsyä. Mä pidän sen. Kymppi, no pidä kynät. No niin, kiitos. Ota tässä tosta. Ota parkkisatti muista. Ora, sattuuko olemaan teikäläisen auto? Joo. Tää on opiskelijan ruutu. Joo, mä opiskelen. No niin, Ja sulla on hyvä tila. tänne kylkis. No niin, päivän jatkuu.